Sä kerroit mulle, että sä tulit aikanaan uskoon, niin se olisi muuten aika hyvä aloittaa siitä. Yes, se on aina hyvä todistus kertoa, miten on tullut uskoon, varsinkin sinulle, joka olet täällä, etkä vielä sitä ratkaisua ole tehnyt, tiedä, että se on mahdollista myös tänään. Mä en ole itse syntynyt uskovaan perheeseen, vaan ihan sanotaanko näitä perinteiseen kristittyyn perheeseen, että käytiin se kerran tai maks 2 kertaa vuodessa kirkossa pääsiäisenä tai jouluna. Ja kuitenkin sitten lähdin rippileirille, koska se oli semmoinen vahva traditio myös siellä, missä asun Pohjanmaalla. Mutta mä olin päättänyt, että mä menen sinne vaan sivustoseuraajana. Minuahan kukaan ei käännytä. Mä menen sinne vaan katsomaan, mikä tämä homman nimi on. Mutta välittömästi sinä päivänä, kun mä tulin sille leiripaikalle, niin mä aloin kuulla Jumalan puhetta. Mä en ensin tiennyt, että se oli Jumalan puhetta. Mä vaan koin semmoista jotain vetoa. Ja ikään kuin joku olisi puhunut mulle, mä vaan tiesin, joku minussa resonoi, vastasi tuohon. Ja mä tiesin, että mun on pakko saada tietää, kuka tämä on, joka puhuu ja mitä hän sanoo. Ja tietenkin moni asia vaikutti siihen mun ratkaisuun, mutta itse pidän henkilökohtaisesti tärkeimpänä sitä Jumalan henkilökohtaista kutsua. Mä muistan, että aamulla kun aikaisin oli herätys, mutta mulla oli herätys jo 6 ja mä menin semmoiselle rantakivelle, joka oli niin kuin vähän matkan päässä meren rannasta kun oltiin, niin menin sinne kahlasen kivelle istumaan ja sanoin, että nyt mä haluan selvittää, kuka tämä on, joka mulle puhuu. Ja se oli isä. Mahtavaa. No miten se selvisi sulle? Se on nuori mies, osaisiko ne neuvoa sua rippikoulussa, kuule isä puhuu nyt sulle vai miten sä sen hahmotit? Joo, no sanotaanko, että oikeastaan niin se aukesi siinä vaiheessa mä olin niin kuin valmis päättämään, tekemään päätöksen mun sydämessä, kun mä menin sitten 1 päivä myös välitunnilla istumaan veden äärelle ja katselin veden pintaa ja siinä oli mun kasvot ja yhtäkkiä ne muuttu ja siinä oli kotkan pää. Ja mä ajattelin, että nyt meni viimeinenkin ruuvi. Nyt mä oon tullut ihan pöhlöksi. Ja mä menin sitten yhdelle niin kuin tämmöiselle isoselle sanomaan, kerran mitä on tapahtunut. Ja hän sanoi, että no Raamatussa puhutaan kyllä kotkista. Että katoppas. Ja mä hain mun mummun vanhan raamatun, joka oli semmoista ikivanhaa ruotsia. Halleluja. Avasin sen ja hakemistosta hain sitten Örn, eli kotka. Ja se toi mut profeetta Jesajan kirjaan. Ja sieltä löysin sanoman kotkasta. Ja mä olin todella väsynyt silloin, mä olin masentunut, mä olin koulukiusattu. Niin tuo sanoma nuorista, jotka kompastelevat, mutta Herra nostaa, he saa nousta kotkan siivillä. Niin se sanoma mursi mun sydämen, siitä tulikin mun otsikko mun elämälle ehkä seuraaville vuosille. Ja sitten mä päätin, että okei, mä annan Jumalalle mahdollisuuden osoittaa, kuka hän on. Sanois nyt, että mistä sä tuut? Kerro lyhyesti. No mähän on siis tullut taivaasta. Heti. Niin siis sieltähän mä oon syntynyt katoamattomasta siemenestä, mä oon taivaan kansalainen, mutta Kokkolassa mä asun.